Tänään tehdään mansikkajäätelö raidalla. Perkaa mansikat ja soseuta. Laita kerma ja vaniljasokeri kulhoon ja vaahdota. Lisää kondensoitu maito ja sekoita. Lisää puolet mansikkasoseesta joukkoon ja sekoita huolellisesti. Kaada massa vuokaan. Lisää loput mansikkasoseesta ja vedä kevyesti veitsellä raidat. Peitä kelmulla ja pakasta. 6 tunnin jälkeen jäätelö on valmista. Koristele mansikoilla, kierrevohveleilla ja nauti!